No niin, rakkaat. Rikkaat. Nyt sitten seuraavaksi kaupataan tämmönen hieno kotialbumi. Erittäin arvokas. Irvokas. Arvokas. Irvokas. Arvokas. Irvokas. Kotialbumi. Entinen omistaja on Aatu. Reetu. Aatu. Reetu. Aetu. No niin, arvoisa huutokauppaväki. Hiljaa. Kaljaa. Hiljaa. Kaljaa. Hiljaa. Hiljaa. Ensimmäinen huutokauppaava tavara on tämä tämmönen Rembrandtin taulu. Se on oikein hienosti väritetty. Väärennetty taulu. Paljonko tarjotaan? Paljonko tarjoaa herra? Herra. Herra siellä. Ja sitten vaan mennään eteenpäin. Meillä olisi täällä nyt sitten seuraavaksi tommonen kello. Pannaanko sille vaikka lähtöhinnaksi tommonen 500? Käykö? Ei se käy. Käykö? Ei käy. Käy? Ei käy. Käy. No niin, 500 lähtöhinta. Oikein hieno. Ainoa kultaa. Kuparia. Kuparia. Aito. Kupaa. Kultaa. Entinen omistaja on Venäjän hovi. Seppu hovi. Seppu hovi. Venäjän. Seppu hovi. Hovi. No niin, tervetuloa kaikki rikkaat. Rikkaat. Hullut. Rikkaat, rakkaat ystävät. Vielä olisi yksi tavara myymättä, ja se on tämä Winston Churchillin aito hopealautanen. Pölykapseli. Hopealautanen. Pölykapselipa. Hopealautanen. Siitä on aikoinaan annettu ruokaa pääministerin koirille. Ja loirille. Pääministerin koirille. Ja loirille. Pääministerin loirille. Paljonko tarjotaan? Paljonko tarjotaan? No niin, ja tunnelma täällä huutokaupassa jatkuu hienona. Huonona. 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 Hienona. Seuraavaksi myydään tollanen virsi. Vitsi. Vitsi. Voi vitsi. Voi virsikirja, jonka on kirjoittanut Topelius. Petelius. Topelius. Petelius. Lius. Paljonko tarvi? Paljonko an... Ei. Paljonko tarjotaan? Seuraavaksi huutokaupataan vihreä. Hirveä. Vihreä. Hirveä. Vihreä. Vihreä pöytälamppu. Entinen omistaja Donneri. Jungeri. Donneri. Jungeri. Paljonko tarjotaan? No niin, kaikki rakkaat. Rikkaat. Rakkaat. Rikkaat. Ystävät, tervetuloa tänne huutokauppaan. Tätä vissyä. Kos. Iskos. Isko. Syö vähän tuosta. Niin, seuraava tavara, mitä kaupitellaan, on teekannu. Pontikkapannu. Teekannu. Pontikkapannu. Entinen omistaja, Venäjän tsaari. Ahtitsaar. Venäjän ahtitsaar. Paljonko tarjotaan? Paljonko huuetaan?